Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään olisi aiheena One Disc Challenge. Eli mä heitän 9 väylää yhdellä kiekalla. Otetaan vaan semmonen, että tää tulee tää aloitus, sitten mä laitan tähän tulokset ja sitten mä kerron vähän loppuun miten meni. Mutta eiköhän mennä suoraan videon pariin. Plus vielä yksi lisä tähän, eli tänään me heitetään 9 väylää Prodigyn PA5. Todella alivakaa, mutta katsotaan miten menee. Noniin, nyt on saatu eka väylä heitettyä. Sieltä saatiin birdie. Ja seuraava väylä. Nyt on ehkä vaikein saa birdie. Par 3, 78 metriä. Siis tää on tämmönen, okei, tää on hyvä PA5, mutta tää on vähän liian tämmönen matalahko. Niin ei ehkä onnistu, mutta katsotaan miten menee. Noniin, nyt on saatu kierros heitettyä ja tulos oli aika hyvä. En ehkä ajatellut, että saan tommosen tuloksen, että -9 yhdellä paarilla ja koreosumia oli 4-5. Että aika paljon niinku yllätti, miten hyvin tänään heitto kuluki. No puttia en saanut, että miten olisi tänään kulukinut, kun oli melkein kaikki oli niinku avaukset oli alle 5 metrissä, niin aika hyvin, mutta oli mukava haaste. Kiitos sille, kuka tätä ehdotti. Ja pistetään uusi video tulille, eli laittakaa tuohon alas kommentteihin, millä kiekolla mä teen seuraava haasteen. Ja muistakaa, pelkkiä Prodigyn kiekkoja saa ehdottaa. Mutta eiköhän mennä seuraavan videossa parissa. Se olisi moro!